No niin, tervetuloa Horizon Zero Dawn läpi pelun pariin. Pieni kertaus, mitä tässä aiemmin on tapahtunut, eli me ollaan synnytty Noraheimon hylkiöksi ja sitten koetuksessa juostiin, sitten päästiin takas Noraheimon yhteyteen. Noraheimo oli karttanut meitä sen takia, että ne uskoo, että me ollaan jonkinlainen kirous. Mutta joo, sitten sinne koetukseen, jonka ansiosta meistä tuli taas Noraheimon jäseniä, niin sinne tuli semmoinen hyökkäys, semmoinen kultti hyökkäsi sinne Norien kimppuun ja kävi ilmi, että niiden oikea niin kuin tavoite oli tappaa meidät. Ja minkä takia ne halusi tappaa meidät, niin ilmeisesti sen takia, että me näytetään yhdeltä toiselta naiselta. Ja nyt me halutaankin selvittää, että kuka se nainen on. Onko se mahdollisesti meidän äiti. Ja tosiaan käytiin sitten kostamassa vähän niille kultisteille tuossa Norien sotapäällikön kanssa. Käytiin tappamassa niitä tuolla semmoisessa metallikehässä. Ja nyt me yritetään selvittää yhden Oseramin eli Olinin kautta, että kuka se on se nainen ja minkä takia ne kultistit haluaa tappaa meidät. Millä tavalla se Olin liittyy siihen kulttiin, joka tuli meitä tappamaan. Mutta nyt ollaan tosiaan saavuttu Meridianin porteille. Ollaan tuolta kaukaa idästä. Täällähän se Nora-alue on, niin täältä ollaan tultu ja matkattu näin. Ja käytiin ensin täällä pirun surussa tuolla tappelemassa niiden kultistien kanssa ja sitten tultiin täältä. Tyhjennettiin tuossa laaksossa semmoisia turmeltuneita koneita, että päästiin sitten tästä päivätornin portin läpi ja jatkamaan tänne Meridianille, eli tänne. Joo. Mutta eipä siinä. Jatketaan. Mennään kahtomaan, että minkä takia täällä Meridianissa nyt ei meinaa ihmiset päästä sisälle. Tai ensin käydään myymässä nyt vihdoin ne meidän asseet, mitä täällä on roikkunut. Eli tuo. Ja tuo. Niitä me ei tarvita, niin saadaan niistäkin niin sirpaleet. Joko meillä täällä oli se... Ei kun aseissahan se oli. Tuo. Ei kun siihen tarvitti 3. No shadows under the noonday sun. Nyt mennään. Words to live by. How long do we have to wait here? What's going on here? Olin's in there, somewhere. And so's Erend, that other outlander I talked to the night before the proving. Erend said he'd introduce me to his sister if I visited Meridian. Said she was captain of the Vanguard. Erendiltä mennään varmaan kysymään, että mikäs juttu. Erendi ehkä tietää jotain siitä, että minkä takia se Olinin fokuksen kautta meidät nähtiin. Ja ei tuolla ollutkaan varustellaatikko. Mä muistelin, että tässä oli. No niin, täällä on joku vartio pystyssä. Halt! Stop right there. In light of the recent attack, no stranger passes into Meridian without submitting to search. Recent attack? What are you talking about? The murder of Captain Ursa and her vanguards, of course. Ambushed by Shadow Carja forces in Red Ridge Pass. Ursa? You mean Erend's sister is dead? How would you know his name? I know Erend. Summon him. I need to speak to him. Ha! I doubt that Erend, the new captain of the Vanguard, a man in grief, is going to waste his time on a grimy outlander. Aloy! Hey, you're alive! I thought you were dead. Make way, make way! All the way to Meridian just to see me? Have you been drinking? Not really. A little. So, you're alive. We should celebrate. The drink's on me.
We need to talk alone, and you need to pull it together. Over there. So you approve? Of course I approve. From now on, she may come and go from this city as she pleases. As you wish, sir. There. Alone as you asked. And what did you want to tell me? I heard what happened to Ursa. I'm sorry. I know she was special to you. Special to me? Special to everyone. She always knew what to do. She bossed everyone around. She kept me in line. Now I'm supposed to fill her shoes. And instead, here I am, stumbling around in them. No, se helpot. Give yourself some time. You'll find your footing. Not at the rate I've been drinking. And what would your sister have said about that? I know, you're right. I should expect more of myself. She always did. A lot has happened since we last spoke. The Proving was attacked by a group of killers. Not many of us survived. We were in the village when we heard explosions up on the mountain. Some of your braves came back, said most of the contestants were dead. I've never heard such a wail of grief as the sound that rose up from your people. How did you survive? How I survived is less important than how I was targeted. Targeted? What do you mean? The killers came for me because of Olin. What are you talking about? That doesn't make sense. I need to find Olin. I need to know what he knows. But he's a friend. No, he's a traitor. I don't know who the killers are or what they want, but I do know that Olin is working with them. But, I mean, this... I don't need you to understand, Erend. I just need you to take me to him. He's not here. He went scrounging for scrap and relics days ago. It could be anywhere. Are there any places he frequents, places he returns to? A house. Here in Meridian. Okay, then take me there. I need to search it. I guess. As long as I'm there to witness the search. I need to see Olin's place. Now. Okay, okay. Come on. Jaha. Erend ei siis tiennyt ainakaan vielä mitään. Ootko niinku... So many people here all talking at once. How does anyone think? I don't. I just drink. Kuinka kännissä oot, kun pyörit täällä vaan ympyrää? Ei tää kyllä koskaan ole näin mutkitellen mennyt tätä. Is she annoyed? Apparently they're letting anyone into the city these days. Apparently. Won't cost you a shard just to look. Snobit. Vengeance for Ursa! How long will avoid blood for blood? Vengeance for Ursa! How long will Avad hide in his palace? Year after year, why does he spare those who enslaved and tortured and butchered? Erend, you should want vengeance more than anyone. Your own sister, murdered, and her death, unavenged? One more word, you scorched out slag, and I'll throw you in jail myself! Now get out of here, or I'll give you all a kick in the ass! What did he mean about Ursa's murder? Not now. Semmonen kutina, että Ersan murhaaminen ja se jotenkin Okay, how are we gonna get in? sotkeudutaan siihenkin juttuun vielä. Oh. That was... subtle. Here we are, trying not to break anything. Other than the door. Corner of this, all of this. Let's see what's underneath. Erend vähän Hey, how did that turhautunut. get here? Question is, how to get through it. Without a key, you won't. That's a vault hatch of Azaram make. Nothing gets through. We'll see about that. Aha, milles me päästään läpi tuosta? Call it a day, girl. You're wasting time.
Täällä on perhepotretti. It looks like a picture of Olin's family. Olinilla vaimo ja lapsi täällä. Jaha. Looks big and heavy. Could do a lot of damage. Let's give it a little push. Eiköhän. Ei saatu rikkoa mitään muuta kuin se ove. I did say not to break anything, didn't I? No, sitten mennään tutkimaan salaista huonetta. Kartta ja päiväkirjaa ja tuo. A map. The glyphs show places he visited. Looks like Olin kept a journal. Olin? I knew he could read contracts, but I never took him for a poet. No doubt now. Olin knew I was targeted. Serve and they live. Disobey, and I will open their throats and leave their corpses to prune in the sun. They took his wife and child captive. They? Who's they? The killers. They told him to obey or they'd kill his family. Vai niin? Eli Olini vaan on kiristetty toimimaan meitä vastaan silloin. There's your proof. Read the last page. He writes about meeting me and the order to kill me. He called himself a friend. That backstabbing cheat. How did you learn to read glyphs? And these things that you see, how do you do it? Kerrotahan The Erendin. focus. It reveals the unseen. And Olin's focus, it's the same? The device is the same, but somehow Olin and the killers can speak to each other with their focuses over distances, and see through each other's focuses too, like looking through each other's eyes. So that's how the killers saw you? Through Olin? Yes, so far as I can tell. Now that I know where to find Olin, I should be on my way. All by yourself? Leave it to me. I'm faster on my own. Wait. If that device lets you see the unseen... Out of the way, Erend. I'm asking you to help me, Aloy. I need to know who killed Ursa. Not just the Shadow Carja army, I know that, but the exact soldiers who did it. I'm sorry about your sister, but that's your war, not mine. Don't act like this isn't personal. You came here hunting the people who nearly killed you, who massacred your people. Why should you have justice and not me? Look, I'll head for Red Ridge Pass, where Ursa's body was found, and wait for you there. A few minutes of your focus is all I need. Don't make me beg. Red Ridge Pass, you said. I'll see what I can do. Erendillä kyllä on ihan pointtinsa tuossa, että ehkä meidän pitää auttaa sitä. Mutta mitäs täällä? Täällä olisi taas näitä sivutehtäviä. Käydäskään juttelemassa näille vähän ja katsotaan mitä nää nyt on taas nää sivutehtävät täällä. Smells like nothing I've ever smelled before. Is that some kind of spice? You're an outlander. Nora from the look of you. I've hunted my share. Well, let me give you a word of advice. Don't bother with the Hunter's Lodge. If you're not Carja, you'll never... No, tämä on siis tää metsästäjän loosi juttu, eli jos me tehtäis niitä metsästäjiä
Tai niitä metsästysmaita. What's wrong with the hunting lodge exactly? Nothing, if you like stuck-up bigots. I'm known as a skilled hunter back home in Banur, so I thought I'd try my luck at the lodge. I thought it'd be simple. Hunt machines, gain ranks, see who's best. But it doesn't work like that at all. It's all rigged to keep the carja at the head of the line. I don't need those snobs to tell me I can hunt. I'm going home. Are you saying that you have to be carja to join the lodge? No, they take other tribes. But they have rules in place to keep outlanders from gaining ranks. When Sun King Avad took over, he promised a new day, Meridian open to all. But it's a sham. Sure, you can get a seat at the feast, but you just can't eat the food. Sounds like someone needs to shank things up at the lodge. Maybe, but it isn't gonna be me. If you decide to go, be sure to give them a good old-fashioned Banuk farewell mark in my honor. A Banuk farewell mark. What's that? Piss on the floor. Preferably someplace they won't find it until it gets nice and sour. Joo. Tää kustan nurkkaan niinkin. Tää on kyllä tää loosia metsästämässä semmonen, että tän saattais jopa... Ja, niin tää oli tää se, kun se kysyi se Balaani silloin siellä päivätornissa, että oltais autettu sitä, mutta tää loosia metsästämässä olisi kyllä niinku semmonen ihan hauska, sit voitais tehdä näitä metästysmaatehtäviä kans. Sitä saatettais ehkä tehdäkin tässä, mikä tämä on, pelisarja aikana. Toi on toi nammani. No sitä ei ehkä ainakaan vielä. You're everything I'm not. Ravaan. Voitais itse asiassa ennen kuin lähdetään tonne Olinia etsimään, niin voitais itse asiassa käydä juttelemassa tonne metsästäjien loosille. Voitais sitäkin ehkä tässä tehdä kuitenkin. Täällä on näitä erikoiskauppiaita kaikkea. Näille vois myyä kaikkea semmosia erikoisesineitä, niin mitä ollaan nähty, niitä metallikukkia ja niitä mukeja ja semmosia kaikkia. Käypä nyt tällekin juttelemassa. Katsotaan tehdäänkö tätä koskaan. Hi there, Outlander. Good. Okay. I only meant... Joo. Oot vähän kiusallinen okkeli. So Joo, kesyjä koneita Banuk-mailla. Sitä pitäis mennä vähän tutkimaan. You won't need to climb, and you if it's payment. Ei oo kuulunut tuon kavereita. Se ois niinku... tuolla. Kaukana. Tässä mennään vähän tonne taaksepäin ja vielä tonne pohjoiseen. Kato, eikä siitäkään tainu... Oho. Ei pitänyt tuota. No sekin vaan 3 tonnia. No niin, tehdään toi. Mennään juttelee loosille. This is the Hunter's Lodge. Only members and invited guests are allowed in. How do I get invited? You've come all the way from the Savage East, right? You must have come across some of our hunting grounds. Each one has a set of hunting trials. If you pass a trial, you get an award called a half-sun. Win 3, and I'll let you in. Now off you go. No niin. Eli 3 koetta pitäisi tehdä niitä metsästysmaita, että tuonne pääsee. Käy vähän tuota. Katsotaan, onko täällä... Jaha. Minkäs takia tässä on tuommoinen? En tiedä. Tämä olisi kyllä niin vörtti. Että kyllä me tuohon saadaan. Meillä on ihan hyvin muistaakseni noita pikasiirtymispakkauksia. Niin tuo voisi jossain vaiheessa ostetaan, niin sit voi ihan rajattomasti siirtyä. Onko meillä muuten täällä... Onhan meillä näitä laatikoitakin. Loukkuja on. Onko meillä myytävää nyt sitten? Onhan meillä täällä myytävää. Tuo... Oi että siinä on hyviä sirpaleita saadaan näistä. Oho, meillä on 12, no eihän meillä vielä ole mikään kiire saa. Mutta ketuun nahkoja, kun siihen tarvittiin, että saadaan se pikasiirtymispakkaus. Mutta... Joo.
Nyt lähdetään tekemään niitä nuita, niin siirrytäänpä sinne sitten. Kestää vähän kauemmin ladata aina tämä uusi maailma, kun tuonne toiselle puolelle mappia hyppää. Mutta aika nopsaa näköjään tällä minun SSDllä tämä ladata. Se on kyllä aika mukava, kun pleikkarilla joutuu vaikka kuinka kauan aina oottelemaan ennenkä oli sitten tarpeeksi. Mitä mä oikein taas solomuun sanoista? Pleikkarilla joutuu aina oottelemaan aika kauan ennen kuin lataa sinua. Koko tappo toisessa. Pleikkarilla kesti kauemmin noin lataukset aina, mutta nyt on niin hyvä SSD. Mulla on toi Samsungin 980 Pro, niin on kyllä ihan älyttömän nopea verrattuna vaikka pleikkariin ja entiseen tietokoneeseen. Otetaan tästä pari lääkekukkaa ja mennään sinne. Never know when I might need these. I spoke to Kren. He told me this is a hunting grounds where you offer tests of skill. Poor Kren. Not the best hunter, but at least he keeps his chin up. You bear the mark of a seeker. I've heard of those, but never seen one. You have the matriarch's leave to come and go as you like from the sacred land? Yes, but I would have gone even without their permission. Is that so? Then maybe you and I can speak plainly. Truth is, I've had dealings with the Carja. I represent an organization called the Hunter's Lodge in Meridian. We test promising young hunters with trials at places like these. You might be just the kind of person we're looking for. Why don't you sample the trials and see? Just to be clear, though, I'd appreciate it if you kept our conversation in confidence, especially when it comes to the matriarchs. Joo, no niin, selvä homma. Katsotaan mitä tää sanoo tästä. What is the Hunter's Lodge? It's a group of hunters who compete to bring down the mightiest machines in the land, run by the Carja in Meridian. You can see it yourself if you win 3 half-suns from the hunting grounds. Just to warn you though, they're not fond of Nora. Joo, eiköhän. Tässä kokeilla tässä oli. Test your skill with bow and arrow by shooting parts off the backs of grazers as quickly as possible. I like that one. There, dude. No, eikö nyt osu? Ei vielä ole väliä, että kuinka hyvää tulos me tästä saadaan tehtyä. Edes joku noista ajoista. Ei näillä asseilla oikein vielä. Ei ole niin hyviä nuolia, että
saataisiin kunnolla irti niistä. No irtoiset joku sieltä. Välistä. It's off. Vielä yksi. Ei tuo edes kaukana aluetta, oltais saatu se paras tulos. Voisko? Aina mä päästän liian nopeasti tuon toisenkin päälle irti. Ei ammu sitten tämä jouskara. Joo, mennään puhumaan sitten. Mä kerään nämä roskat tältä ja sitten näin. You won a full sun on your first try. Improve on your time, and you could win the blazing sun. Joo, hyvä. I have to go. I'll be here. No niin. Voitais sitten myydä täältä tuo ja voitais noita pari myyä, niitä me saadaan lisää helposti. Ja itse asiassa nyt kun ollaan täällä, niin minä myyn noita pari. Ja pieni hetki mä teen tuon samaa. Tai itse asiassa enpä sitten samaa, kun mä tuosta vaan otan lisää noita. Here they come. Saadaan vähän lisää tätä roikua sitten. Missäs täällä on seuraava metästysmaa? Tuolla. Mennään kahtomaan, että mikä se tuo. Mitäs ne tehtävät tuolla oli? Siellä oli kyllä niitä ruiskuselkiä tässä, mutta mä muista oliko se yksi laukkaajakoe semmonen, että me voidaan se tehdä. No, täällä oli tää kyrpä. You can stay away. I have no quarrel with the Nora. And I have no quarrel with you. What is this place? These are hunting grounds, and now you know, so you can be on. Wait, what if I want to have... Then I have to give them to you. No niin, tuo ei paljon haluaisi. 3 to choose from. Go ahead. For this trial, shoot the containers on Striders' backs with fire arrows. If you hit them right. Good. Tämähän me tehdään. Stridereita.
Noniin. Mitähän me sitten ruvetaan hyödyntämään? More than equipped to take you on. Noniin, se oli nopea. 11 sekuntia meni. Just stay out of their way for now. Hyökkäsi. Oikeahan ihmisiksi. Nui. You want a blazing sun on your first try. Hienosti. Jee. Meillä ei kyllä ole noita shokki. Meillä ei oikein ole noita muita. Muita vermeitä, millä vois noita muita tehdä. Mut saatiin expaa hyvin ja taitopiste. Mehän otetaan varmaan kämmö otettais. Ehkä me ei vielä oteta mitään. Mennään sinne seuraavaan. Hei, tuolla on muuten siellä Geralla vissiin taas tehtävä. Ei varmaan sitä äkkiä kyllä tehdä. Käy vähän kuuntelemassa. How's your road treating you, Aloy? Full of surprises, Jira. How about you? When the Carja fort opened, I got word that my husband had come looking for me. But only the word made it to the fort. He didn't. You have a husband? Kendrick. Beat him in an arm wrestling match. I left him behind when I left the claim. Some metal sellers passed him at the bridge near the glare break. Seeing as you drift on the wind, little spark. If I'm out that way, I'll look for him, but do you want him to find you, Jira? Ever have those mornings when you wake up without all the answers? Still, I'll be heading up to the fort to resupply. Luck on your travels. Missäs tää nyt on? Se olisi tuolla. Mutta sinne me ei vielä olla menossa. Vaan me ollaan menossa tuon. Eikö vaan? Kyllä, kyllä. Sinne me ollaan menossa. Mitäkö me jää oikeesti? No mennään tuosta sitten. Niin täällä on tämä jäätävä. Sen kanssa me ei haluttais kyllä ainakaan ruveta tappelemaan. Levelin myrskylintu. Tämä on melkoinen kaveri. Mutta se koitetaan jättää rauhaa. Mennään tänne metästysmaalle mieluummin. By the sun! Are you Nora? I've never seen one at a hunting grounds before, or at the Hunter's Lodge. How interesting. What do you do here? This is a place to test yourself against a herd of machines in the stamina trials. Think you can handle it? I know I can. Excellent. I like your spirit. You're awfully friendly. Well, you know, it gets lonely in the wilds after a few weeks. Terribly lonely, in fact. What about your friend over there? No, he doesn't count. Barely ever opens his mouth, and when he does, nothing interesting comes out.
Oletpas sinä ystävällinen kaverillesi. 3 stamina trials. Which one will you try? I'll tell you how it's done. No niin. The remains of watchers rest on 3 rises. It sounds simple, but watch out for all the other machines down there. I'll start time. No niin. Ehkä meidän pitää juosta nuo tuolta nuo. Mitä nuo? Tarkkailijajäänteet täältä. Let's do this. Tämä pitäisi olla helppo. Ja nyt kun menin sanomaan, niin varmaan kuulen näin. Sitten vielä yksi. Hei! Ei tuo on reilua. No niin, kiitos. Sitten me voidaan ripata tahalle, niin päästään nopeasti kun... Ei jaksettu juosta tänne ylös. No niin, nyt on hyvä. You won a blazing sun on your first attempt? Congratulations! You have 3 half-suns. You can go to the Hunter's Lodge in Meridian now. Or you could keep me company. Your choice. Oh, yeah. Another time. The trials are ready when you are. Oh, you can keep me company. Your choice. Mitäpä veikkaat, jäähänkö me tuolle pitämään seuraa? No ei kyllä. Mennäänhän tuonne. Me kulutetaan nuo kaikki pikasiirtymispakkaukset tässä. Joo, mutta nyt haetaan kahvia. No niin, nyt on taas kahvia, niin mennään sinne metästäjä loosille. You need to win 3 half-suns at our hunting grounds to gain admittance to the lodge. You mean these? Very well then. Congratulations and welcome. Our members reap rewards and adventure and live on in legend. Am I a member now? No, you're only a fledgling. Junior members are called thrushes. To join and become a thrush, you need a senior member called a hawk to sponsor you. So I need to find a hawk. Yes, but a hawk can only sponsor 1 hunter at a time, and I'm afraid most of them already have one. I've overcome worse odds. Where do I start? Upstairs, present yourself to the Sun Hawk Assis, our leader, who should introduce you to a hawk. I hope it's worth it. What do you mean? You'll see. Vai niin. Ahsis. Onko ahsis jotenkin mulukku? By the sun! King Avad's edict really is taking effect. Never thought I'd see a Nora here and a woman at that. So, you have marks for me? What do you mean? From the hunting grounds. Oh, right. You're new here. What do I do with these marks? If you get the same mark from all the hunting ground trials, I can give you a Hunter's Lodge weapon. Show me what marks you've earned, and we'll see if you qualify for one of these special weapons I have for you. I'm a little short on marks. No problem. Once you have marks from all 15 trials, you'll be able to get the next Hunter's Lodge weapon from me. No niin. Loosin aseetkin. Ja ehkä jossain vaiheessa tehdään niitä, niin saadaan noita aseita sitten.
Mutta tämäkö on se ärsyttävä? Excuse us. The machine rider graces us with her presence. You're a Nora, are you not? A fighter from the savage lands. The sacred land, but yes. I fought for everything I got. Tell me, do the Nora often wander into other people's homes and do whatever they like? Of course not. But that is what you're doing, right now. Stinking up our lodge, pestering your betters. You're hardly my better. Legan said I had to meet you to become a member. That would be true if there were any chance of you becoming a member. But you're a savage. And no savage will rise in the ranks of the Hunter's Lodge while I am the Sun Hawk. Now be gone. No. I was led to believe there are rules here. If they count for nothing, then even your position is meaningless. So quit blustering and tell me. Is there a hawk who is free to sponsor me? Very well. Talana is free. Wouldn't that be fitting? Trash sponsoring trash. Now get out of my sight. No niin, semmonen kaveri on Asis. Mennään etsii Talana. Jospa se olisi vähän mukavampi. You're Talana? Asis said you were a hawk without a fledgling to sponsor. Or are you trying to drive me off too? It's okay, I've dealt with worse. I'll bet you have. But you're wrong. It's not okay. Especially not today. Jaha. Katsotaan nyt mitä tää sanoo näistä, mutta katsotaan mitä mä jätän videolle. Is there any actual hunting in this lodge? So far it's been all talk. Yes, of course. You fight a machine, then bring its trophy to Asis the Sunhawk, then no one can deny you brought it down. What happened today? One of our own just died fighting Red Maw. You'll never face a more dangerous Thunderjaw. Cuts through trees, rocks, people. I'm sorry to hear that. It's part of the hunt. Asis, what's his story? He's the Sunhawk of the Lodge. The highest ranking member. He's taken down Ravagers, Stalkers, Behemoths. So, I've taken down a lot of machines. As have I. Even brought down 2 Stormbirds. But he's a hawk who brought in the trophies first. That's how it works. Whichever hawk defeats the greatest machine first becomes a Sunhawk. How does one become a hawk? When a hawk dies, his thrush is promoted in his place, no matter how anyone feels about it. Who is this Legan, the man at the door? Legan? He's a hawk. He had an impressive run in his day, but he doesn't fight anymore. He supports the lodge in other ways. Unlike the other hawks, who hoard all the best kills and drink the bar dry. Is there any actual hunting in this? I'm ready to hunt, so tell me, what do I have to do? You want them to regret looking down on you? Then speak to them in their language. Kill 3 Sawtooths, 2 Ravagers, and a Stalker. Deliver their trophies directly to Asis. That should shut them all up. So if I do that, you'll sponsor me? I'll consider it. Just to make Asis spoil. Jaa, ois kaikkia koneita, mitä meidän pitäisi sitten tappaa, että päästään mahdollisesti jäseniksi tuohon loosiin. Mutta joo, sitä ennen me kyllä lähdetään tonne Olinin luokse. Joten, mutta hetkinen, onko meillä... Ei me saadaan ehkä tehtyä se, tai ostettua se parempi jouskari nytten, niin käydäänpä se hakemassa ensin. Niin, aseet. Toi, eli me tarvitaan vielä 80. Minäpäs katon mitä me ei tarvita. Me voidaan 2 myyä näitä. Tuskin me näitä linssejä enää tarvittaa.
tarvitaan. Ja nuita me kyllä saadaan helposti lisää, kun meillä on se tehtävä siellä auki. Joten nyt me saadaan se. Tämä näin. Noin. Okei, me kyllä halutaan, että toi on sittenkin tuolla. Ja sitten me otetaan tuosta nuo irti ja laitetaan tänne. Ainakin toi. Melkein sanoisin, että laitetaan vielä toinen käsiteltävyyskäämi vaan siihen. Laitetaan nyt tonne toinen. Sitten voidaan myydä tämä meidän vanha. Periaatteessa tää oli kyllä parempi tuohon. No aivan sama. Voidaan me se myydä. Sitten lähdetään sinne. Jaa, meidän loppuu jo nuo sirpalleet tuu. Kyllä me niitä saadaan. Ei, onko tuolla kethu? Kedunahkaahan me tarvittaan siihen pikasiirtimispakkausasiaan. No. Siitä otetaan meidän ratsu. Ja lähdetään matkaamaan. Täällä olisi kyllä tämä. Don't bother me, Outlander. I don't need a mercenary. I'm a good tracker. Mass murder. That's what. Joo, sielläkö on joku. I'll have a look around. If you think it'll help. I've seen this 4 Mutta times tuota already. tehtävää me ei mennä tekemään vielä, koska se on liian vaikea meille tässä vaiheessa. Me kuollaan tuohon samaan tien. Tallennetaanpa tässä välissä. Mikäs siellä tapahtuu? Kaatoko nämä sen pitkän kaulan täällä? Ei pitkä jalan. Kaato. Mehän käydään pöllimässä sieltä siis kaikki jutut talteen. Mikäs se oli se muokkaus? Raateluja. No. Eihän meillä oo täällä. Täällä olisi näitä kaikki. No se on vähän parempi, niin laitetaan se. Joo, kyllä ne piirilevyt kestää. Ei mennyt emolevy paskaksi tuossa joessa. Täällä on vihulaisia. Is something out there? Heppa kävi möykyttämässä näin. Kato. Itse ei tarvitse näin. Hyvä Heppa. Loistavaa työtä.
Sitten. Hyväpä tälle, että meillä oli vähän jotain kräässä, niin saadaan vähän niitä siruja, niin saadaan craftettyä sitten edes ammuksia. Nui. Meillä on mahdollista tehdä ammuksiakin. No niin. This'll last. Might be something up there. Huh? We've got company. Eikö ne kuule? Jaha. Mä luulin, että se kuoli. Mikä homma? Teikäs mä nyt tuolla tavalla? No niin. Missä on Olin? This is what you intend. To bring these ancient things back to life. Their power serves us. Machine demons from beneath the ground. It's a nightmare. Nightmares. Yes, the worst dreams of our enemies come true. Yes, rise! Kaivaa vaan noita turmelijoita. So much for catching him alone. These things will destroy us all! They will only destroy our enemies and bring us back the lands that were taken. Mikäs juttu? My focus. Stop working. Search the area. We may have intruders. Forgive this intrusion, Aloy. You left me no choice. Jaha. Who is this? An interested party. Now their focuses are disabled, but I don't know for how long. The rest is up to you. Who is this? Joku randomi tänne vaan meille soitteli. Meidän pitää siis Miks toi vaan kuoli ton turmeliin? En mä vielä tehnyt edes mitään. Ei se haittaa. Eipä tarvii enempää. Tai siis ei tarvi kuin tuo toinen noista turmelijoista sitten. Nyt oli kyllä mielenkiintoinen tapaus. No niin. Mehän lähdetään täältä vähän sniikkailemaan ympäri. Katsotaan saadaanko me näitä yhtään harvennettua ennen kuin sitten alkaa taistelu. Nothing there, idiot. Okei. Saatiin se siitä. Saataisko me?
Eipäs turmelia kans sinne. No eikö mene? Saako me toi tuota tapettua? Eikö se vaan juoksee ympyrää? Sieltä kuoli yksi. Siitä kuuli toinen. That's got their attention. Joo. Se ei näköjään kuulukaan yhdestä pääasumasta kuin kaikki muut. Still sniffing around. Hostile spotted! Niin. No ei tullut alle. Sellaista mitään hyötyä noista tukkipinoista, jos ne ei niinku mene mihinkään. Saadaanko me tuonne kattoa kivi? No ei se. No niin, eiköhän mennä. Be fascinating if they weren't looking for me. Kuole. Noi, kato kun meni nätisti. Hear me out! Joo, olin malta hetki, kyllä minä kohta tulen sinne. You came for me. Hear me out! Joo, kyllä ihan pieni hetki, niin minä tulen. Joo, no niin. I promise. I'll tell you everything. I know you will. The killers who came for me at the Proving, who are they? The Eclipse. Some kind of holy warriors. A cult of the Shadow Carja. Shadow Carja? Except they're not like any Carja I've known. They don't pray to the sun. They worship some kind of devil. I'm not interested in their superstitions. Oh, it's not a superstition. Their devil is real. It has a name, a voice, the most terrible voice, and they do its bidding. You say this devil the Eclipse worship has a name? Hades. That's what they call it. Hades. And you've heard it speak? Steel to my soul. I heard. Just once, when it saw you. Such a voice. A cold, awful jangle. It scrapes your bones. It hollows your guts. A metal sound, but like nothing dug from the earth or smelted in a forge. And what did it say? System threat detected. Just 3 words. But in the voice of a devil. Jaha.
What are these Eclipse cultists after besides me? They never said. But given the Carja civil war, they must want to overthrow Sun King Avad and take Meridian back. What do I have to do with that? I don't know. When they attacked the Proving, a man came for me. Tall, strong, dead eyes. Helis. And who is he? The terror of the sun. Stacker of corpses, we Oseram called him, when he was the Mad Sun King's champion. If only he'd died with his king. But now he leads the Eclipse. I tell you, he's the most dangerous man alive. How did the Eclipse recruit you? I know they took your family hostage, but why you? I was a scrounger, a rummager in dark places, good at what I do. I suppose they knew I would serve them well as a scout. I had taken a delve near Maker's End. When I surfaced, they were waiting. I laughed when I saw the priest, but then he showed me Helis's encouragement. I didn't laugh after that. They gave me a focus to watch my every move. I followed orders. You had access to Meridian. Why didn't they get to Avad through you? Too much dirt under my nails for an audience with the one true Sun King. But whatever Ursa or Erend told me, the Eclipse heard every word through my focus. That's why I couldn't warn you. If I'd tried, they would have killed my family. Why are the Eclipse digging up ancient machines? And how do they get them to work? I thought they wanted them for scrap, but they brought them back to life. Plugged some kind of device into the corpses so that Hades could whisper to them and call them from their grave. I've fought that kind of machine before. Are there others? Yes, the ones you fought today they called corruptors, but there are others, much bigger, bristling with ancient weapons. Those they call Deathbringers. I've only seen them buried in the ground, but after today, anything is possible. Sounds to me like they're raising an army. If so, the world will fall. And I helped dig the pit. Vieläkin isompia koneita on luvassa. The Eclipse were sent to kill me because I look like another woman. Older, maybe twice my age, short hair. Who is she? I don't know. My focus found her image once, in the ruins at Maker's End. Maybe you can find her there. You found her image in the ruins? How? There was a door. Beside it, a kind of ancient device that contained the woman's image. My focus recorded the location. You do look like her. Is she your mother? I'm the one asking questions. I've heard enough. It's time to finish this. I won't beg for my life. But if there's any mercy in you, free my family. Please. Where would I find them? My focus recorded the location. There are always guards there. You look like you can handle yourself. Jaha. No. Nyt me voidaan vähän niinku päättää, että mitenkä me tämä Olinin kanssa tehdään. Mä oon kyllä sitä mieltä, että se on oikeastaan joutunut vaan tommoisen hyökkäyksen kohteeksi ja joutunut tottelemaan sitä eklipsiä, eli niinku tuota kulttia niinku nuo itseensä kutsuu, joten kyllä mä sanoisin, että saa sovittaa tekoonsa ja näin. Säästetään se henki. It will take many good deeds to make up for the crimes you've committed. You're sparing me? After all I've done? Yes. Forge a new life, Olin. One of better make. Then the rest of my life will be lived in your dead. Go to the place where your family is being held and wait for me. We'll make their lives the first ones you save. I didn't earn this mercy, but I will die to make myself worthy of it. I will be waiting for you. No niin. Semmosia paljastuksia. Elikkä Olin on siis nähnyt sen naisen kuvan tuolla luojan perässä. Ja sinne meidän pitää nyt mennä etsiä vastauksia. Ja että onko se tosiaan meidän
äiti. Ja ne tosiaan noi kultistit, Eklipsi tottelee jotain demonia, niin kuin ne kutsuu sitä, Haadesta. Ja se helis, joka nähtiin siellä koetuksessa ja koettiin viiltää meidän kurku auki, niin on se tai siis se johtaja sille kultille. Niin katsotaan mitä ensi kerralla tehdään, että lähdetäänkö me Erendia auttaa se Ersan tappajien löytämisessä, vai sitten lähdetäänkö me sitten sinne luojan perään etsiä sitä naista, tai se selvittämään, että kuka se nainen on. Joten, mutta sitä ennenhän me halutaan niin me otetaan nyt tuosta, niin saadaan enemmän noita luita ja linssejä ja taljoja, niin tehdään rahaa paremmin, tai noita sirpaleita. Mutta joo, nyt olisi homma se, että mä menen vielä tallentamaan toho vaikka tuolle nuotiolle tai tolle. Ja kiitos paljon, että katsoit tämän videon, ja jos tykkäsit, niin paina tykkäys-nappia ja tilaa kanava. Pysyt mukana meidän pelailuhetkissä ja jatketaan taas ensi kerralla tästä eteenpäin. Mä menen tallentamaan ja nähdään ensi kerralla. Morjesta!